Mikael Vänskä, toimin SGGF eli Sportec, Greentech, Gymtech, Fysiotech-messujen projektipäällikkönä Tampereen messuille. Sportec-messuille tai Sportec, Greentech, Gymtech, Fysiotech-messuille kannattaa tulla, koska täällä tavoittaa juuri oikeat tekijät. Messu ei ole kooltaan valtava, mutta esimerkiksi kuntapuolelta, joka on ainoa investoija julkisissa liikuntatiloissa, tavoitamme yli 70% kunnista. Käytännössä koko kuntosalisektorin valtaosan viherrakentajista sekä kuntoutuksen puolen. Nämä ovat Pohjoismaiden laajimmat ja vanhimmat alan messut. Täällä käyvät kaikki päättäjät. Tervetuloa messuille. Täällä kaikki muutkin on.